lisanku. Eka monenen rohkeus mutta hänen rohkeutensa vain kasvaa. Hän järjestäytyy taisteluun saadakseen paikkansa. Ilta teensä ja valtiovallan hän kysyy. Omaisuussamme, kun olet syntynyt, hän kysyy käsitykset, ketä hyödytätte. Missä aina vaietaan, siellä hän puhuu. Missä kohtalosta puhutaan, kun sorvetaan itse ensin. Hän antaa asioille oikeat nimet. Mistä pystyy, tiilinäkemyskäytään, ketä puhuja ahvoineet eivät enää viitä. Hänen ajetaan sinne siirtyyn kapinointi, ja mistä hänet tarvitaan sinne jää yhä levottomuus. Minne hänen ajetaan sinne siirtyyn kapinointi, ja mistä hänet tarvitaan sinne jää yhä levottomuus. Koska on kevät, niin sitten pitää laulaa keväästä rakkaudesta ja kevät aamuista, mutta ei mistä tahansa rakkaudesta, vaan semmoista tarkoin harkitusta, joka menee oikeaan osoitteeseen. Eli Matti Rossin ikivihreä Kaitsyneyksen sävellys, jos rakas. Onko ne pyykkipäät nyt kohdalla?